Tervetuloa Skibidipynsän TikTok-haastattelu videolle. Meillä on täällä ensimmäinen haastattelu. Mikä sun nimi on? Sanokaa Nipaks vaan. Eli Niilo. Me ei haluta sulta mitään vastauksia, vaan kerro kysymys seuraavalle. Ämpäi minä. Okei. No niin, me ollaan löydetty taas tänne haastattelutavia. Mitä teidän nimet on? Amu, Siotsen. Elikkäs mielipide Niilo Honkanen. On vähän jännä. Vähän outoa jätkää. Joo, ja nyt keksikää kysymys seuraavalle. Mikä meno? Okei, joo. No niin, elikkä meillä on tällainen uusi haastateltava ja mikäs sun nimi on? Mä olen Vivilöinen koulun epävirallinen tekninen tuki. Mikäs sun nimi on? Elias. Okei. Mikä meno? Korjailen tässä tätä 3D-tulostinta. Keksipä seuraavalle henkilölle joku kysymys. Mikä on Nvidia uusimman näytöohjelman eli RTX 5090 MSRP Yhdysvalloissa ilman veroja? Keksipä uusi. Mikä on 5080 MSRP? Ei kun keksi joku käytännöllinen kysymys. No mut kun mä en oo käytännöllinen ihminen. No mutta silti. No sitten mä en keksi. Joku nyt. No helvetti, en mä keksi mitään. Sano vaan joku, tiedätkö, joku tyyli red flagit tai joku tällainen. Mikä on sun valkoinen lippu? Elikkä green flag. Ei, valkoinen lippu. No, sama asia, no niin, jes. Mikä? No niin, elikkä mikäs sun nimi on? Emilio. Ja me puhutaan tällä äänensävyllä, koska Teijalla on koe. Niin, sä oot Emilia. Joo. Niin mikä on sun green flag? Aina kuin missä asiassa. Toisessa ihmisessä. Kiltti. Keksi kysymys seuraavalle. Kuka on biggest op? Tää on hyvä, okei. Daku. Laita pois. No niin, elikkäs. Meillä on täällä taas seuraava haastateltava. Mikä sun nimi on? Iris. Kuka on sun biggest op? Mut meidän koulusta. Meidän koulussa saako olla opettaja? Ei saa olla opet. Ai paha, no. Sitten me sanotaan Vuokko Leinonen. For real though. Oota, älä laita pois. Elikkäs keksipä kysymys seuraavalle. No, vaikka, että mikä on sun red flag pojissa? Ja meillä on täällä taas seuraava haastateltava. Mikä sun nimi on? Sara. Mikä on sun red flag poissa? Jos se on oiva. Joo. Anna jatka. Käy. Toi oli läppä, ei oikeesti. No niin, mikä on sun seuraava kysymys? Mitkä on green flags? Niinku, silleen. Joo, hei. Ja nyt älä vielä laita pois, koska meillä on seuraava haastattelija tässä. Mikä sun nimi on? Mun nimi on Kaapo. No niin, Set. Mikä on sun green flagit muissa? Pelaa Robloxia. Okei. Keksi kysymys seuraavalle. Paksu muna on pitkä. Kiitos. No niin, voit sanoa. No niin, nopeasti. No niin, ja tämä käy vai mitä? Kamera käy. No niin, elikkä me ollaan löydetty tänne seuraava haastateltava. Tai haastateltavat. No niin, mitkä teet nimet on? Amu. Siotsen. Okei, ja mielipide Niilo Honkanen. Vähän jännä. Se puhuu hassusti. Okei, ja keksikäs hei kysymys seuraavalle. Mikä on
pahin red flag pojassa? Pojassa? Okei. No niin, kiitos. Kat. Ja. Heipä hei! Ja meillä on täällä seuraavat haastateltavat. Elikkäs, moi, mikä teidän nimet on? Miisa. Mikä sun nimi on? Siiri. Noniin, elikkäs, mitkä on teidän red flagit poissa? Huono hygienia ja mua lyhyempi ja ruma. Damn. Varmaan ruma ja player. Okei, ja keksikää kysymys seuraavalle. No, tää on vähän tylsä, mutta vaikka koulun kuumin. Kurkkumopa. Niinpä. Mitä mun pitää sanoa? Kysymys. Eiku, aha, noniin. Hello taas kaikille. Elikkäs mikäs sun nimi on? Ronia. Okei, ja kuka on koulun kuumin? Vastaa realistisesti. Sijainen. Sieltä, no niin. Ja keksi kysymys vielä seuraavalle. Mikä on paras vihannes? Okei. Elikkäs. Moi. Meillä on seuraava haastateltava täällä. Mikä sun nimi on? Emili. Okei, Emili. Mikäs on sun lempivihannes? En mä tiedä. Keksi kysymys seuraavalle. Mikä on sun type?